Jotkut ihmiset uskoo ja uskottelee muille, että ei kannata maksaa pois matalakorkoista lainaa, kuten asuntolainaa, vaan mieluummin sijoittaa sen rahan osakkeisiin, rahastoihin, koska keskimäärin pitkällä aikavälillä se sijoitusten arvo on korkeampi kuin mitä sen asuntolainan korkokustannukset. Mutta insinöörit, jotka tekee reaalioptiolaskentaa, ja matemaatikot, jotka tekee todennäköisyyslaskentaa, he ajattelee tulevaisuutta toisella tapaa. Tässä videossa minä pyrin kertoa miten, ja se on vähän mielenkiintoista tietää, että saako tästä kukaan mitään tolkkua. Eli jos sinä ajattelet siten, että ei kannata maksaa pois asuntolainaa, vaan mieluummin sijoittaa, koska pitkällä aikavälillä se sijoitusten arvo on korkeampi, niin silloin sinä ajattelet tulevaisuutta niin kuin tavallinen ihminen. Tavallinen ihminen ajattelee tulevaisuutta sen perusteella, mikä heidän mielestä sillä hetkellä vaikuttaa todennäköiseltä ja mitä he uskoo tulevaisuudessa tapahtuvan. Mutta insinöörit ja matemaatikot ajattelee toisin. Ja tämä koko pointti on tämä. Reaalioptio ja todennäköisyyslaskijat, he tarkastelee tulevaisuutta mahdollisten lopputulosten määrällä. Eli tarkastelemalla kaikkia niitä mahdollisia lopputuloksia, mitä tulevaisuudessa voi tapahtua. Sillä tuo, mitä sanoin äsken, niin se on vain yksi todennäköinen, hyvinkin todennäköinen tulevaisuuden tapahtuma. Jos tarkastellaan pitkäaikaista tulevaisuutta, 20-30 vuotta, niin siihen mahtuu aika paljon eri tapahtumia. Ja yksi erittäin todennäköinen tulevaisuuden tapahtuma on se, että talous laskee, ja talous tulee ajoittain laskemaan. Niin mitä sinun maailmassa tapahtuu silloin, kun osakkeiden arvo alkaakin laskemaan? Sinun varallisuuden arvo laskee, mutta sinun velka pysyy samana. Ja siihen päälle vielä, mitä jos sinun asunnon arvo alkaa laskemaan? Ja joku voi sanoa, että eihän siinä mitään, jos osakkeiden arvo laskee, koska ne tulee kuitenkin nousemaan myöhemmin takaisin. Niin, olettaen, että sinun tulot ei vaarannu, eli sinun työpaikka ei vaarannu. Velka on aina riski ja velvoite. Ja yksi, mitä voi tapahtua, on se, että jos sulla on asunto, osakkeita, kesämökki, asuntolainaa, niin yksi tulevaisuuden vaihtoehto on se, että talous taantuu, sun osakkeiden arvo laskee, asunnon arvo laskee, ja sitten vielä, jos sä menetät edes osankaan sinun tuloista, niin yksi, mitä voi tapahtua, on se, että sinä joudut myymään osan sun varallisuudesta, että sinä joudut myymään sinun osakkeita tai sen kesämökin alennushintaan, jotta pankki ei tule ja heitä sinua sinun asunnosta pois. Ja tämä muuten mahtuu siihen alkuperäiseen ajatukseen, että osakkeet nousee pitkällä aikavälillä enemmän kuin se asuntolainan korko, niin tähän skenaarioon mahtuu tämä talouden taantuma. Että talous taantuu ja sun tulot menetät ainakin osuuden tuloista, niin silloin sinä joudut myymään sun varallisuutta alennushintaa. Sillä homman nimi on se, että sinä haluat sinun varallisuuden olevan niin sanotusti sään kestävä, että tapahtuipa tulevaisuudessa ihan mitä vaan, niin sinun varallisuus kestää sen, että vaikka kuinka tulevaisuudessa myrskyäisi, niin sinun oma varallisuus on turvassa.
Eli sinun varallisuus on sään kestävä. Ja tämä on siis sanottu näin kansankielellä, kun taas insinööri- ja matemaatikon kielellä se tarkoittaa sitä, että sinä minimoit haitallisten tulevaisuuden tapahtumien määriä. Kun velka on maksettu pois, niin silloin ei ole sellaisia tulevaisuuden vaihtoehtoisia tapahtumia, missä se ei olisi sinun varallisuuden kannalta positiivinen. Jos talous laskee, niin sitten sinä voit ostaa niitä osakkeita enemmän alennushintaan. Se ei tietenkään tarkoita, etteikö kuuluisi sijoittaa samaan aikaan, kun maksaa pois sitä asuntolainaa, vaan totta kai sitä kannattaa sijoittaa ja rakentaa vaurautta koko ajan, sijoittaa osuus omista tuloista, vaan se tarkoittaa sitä, että samalla kun sinä rakennat omaa vaurautta sijoittamalla, niin samaan aikaan sinä haluat maksaa sitä lainaa pois ja pistää kaikki ekstra sijoitukset sen asuntolainan maksamiseen ja mielellään maksaa sitä oikein raivolla. Jotkut voi väittää tähän vastaan, että voihan lainaanotto myös olla hyväkin asia, positiivinen asia. Sillä esimerkiksi, jos sulla on lainaa ja on inflaatiota, niin silloin se inflaatio maksaa sitä lainaa pois sinun puolesta. Ja se on kyllä totta. Lainan ottamisella kyllä voi olla positiivinen lopputulos, mutta se lopputulos on vain yksi vaihtoehto, tulevaisuuden lopputulos muiden joukoissa. Ja riski, velko on aina riskiä, joka altistaa sinut negatiivisille tulevaisuuden tapahtumille. Tämä erottaa tavalliset ihmiset insinööreistä ja matemaatikoista. Tavallinen ihminen ajattelee tulevaisuutta sen perusteella, mitä he uskoo tapahtuvan, kun taas insinöörit ja matemaatikot ajattelevat tulevaisuutta, maailman tulevaisuutta mahdollisten lopputulosten määrällä. Se oli tämän videon pointti. Ja tämä on Radio Heikkala. Kiitos.